Että ei onnistunut. Ei. Jaa. Sitten kuvataan YouTube. Vaikka itse sanoinkin. Kaikki lattian lämmitykset uusittiin, vesijohot uusittiin, sähköt uusittiin. Eli siinä on tämän 2000-luvun alussa rakennettu talo, vajaa parisenkymmentä vuotta vanha muistaakseni. Niin kyllä tässä on niinku aika turvallisia seuraavat 20 vuotta. Juhu! Onko täällä ketään paikalla? Ei näy missä. Joni! Ei se ollut täällä. Missä ihmeessä? Täällä se on. Kumassa. Herätys. Huomenta. Olit nukkumassa. Olin nukkua, eihän lomalla kukaan muuta tee. Oi. Kahvikin on kerännyt varmaan vähän jäätymään. Ne. Sanotaanko näin, että ei suuta polta. Mitäs sinä? No mitäs minä? Tässä kuule joululomaa viettää. Mitenkäs sinä? Joo, lomaa viettää. Onks tää nyt oikea paikka viettää joululomaa? Eikö sun pitäisi olla kotona nukkumassa? No kotona kaikilla ei ole vielä lomaa. Ai niin. Joo, totta. Ne pitää olla pakopaikka. Täällä on ihan hyvä pakopaikka. Tuttu ja turvallinen. Niin. Tässä on tullut vietettyä aikaa muutenkin, niin sama kanssa on tässä nukkua. Niin. Kyllä. Selkään käy vähän tietysti. Niin. Ollaan kyllä mietitty tuonne ylös tehtäisiin semmonen ihan oma parvi sitten meikäläiselle, että missä voisi käydä koisaamassa. Pitäisikö laittaa vuottonippua? No se olisi varmaan aika hyvä. Mistä meidän vuosi alkoi? Alkoiko se näistä sosiaalitiloista? Niin. En muista. Vai alkoiko se pienestä suuresta sinisestä traktorista? Se on tässä Hallamäellä, niin meillä on joku 0,4 hehtaaria lumitöitä. Pelkästään meidän puolella. Me ollaan nyt siinä lumessa tarvottu 2, 3, 4, 5 talvea. Mä viime vuonna päätin, että meillä on traktori, millä me tehdään itse lumityöt meidän ovien eestä ja autojen eestä ja konttien eestä ja kaikkien eestä. Sitten Masalle sanoin yksi päivä, että kun oot siellä nettikoneessa tai jossain nettiasiassa, niin etipä semmonen sininen traktori. Valmiiksi sininen traktori. Että ois sitten Finon väreissä ja mielellään nelivetoa etukuormaajalla. Saa sitten trukkipiikit, niin on näppärän nostella paneerinippuja sun muuta. Mä saan sanoa, että hänpä hoitaa. Ja Masa kun sanoo, että hän hoitaa. Lähdetään katsomaan. En tiedä minkälaisella polkutraktorilla on. Märäkmasa on tottunut menemään, mutta tämmönen tuli trailerin päällä tuo hallioven eteen ja sanoi, että tämmönen oli tilattu. Niin kyllä minä kysyin Masalta, että mitä helvettiä. Se sanoi, että piti olla iso nelivetotrakttori. Tää on sama korkumenkin kuin minä. Tää painaa 1,5 tonnia tää traktori. Tää tuli henkilöauto peräkärrissä. Ja kaikista parasta on tässä kipossa on se, että täällä joka namiskuukkeli on japaniksi. Tässä syttyy joku merkkivalo palaamaan tuohon. Tänne näin, nää on Japania kaikki. Niin minä täällä otan aina valokuvaa siitä ja sitten Google-lenssillä, että mitä se tarkoittaa, niin jarru kohdimaititon. Sitten siinä samalla rupeaa miettimään, mikä on kohdimainiton. Onneksi lähteä kohta Australiaan. Saadaan vähän aikaa, mennään toisen valtion.
toiselle valtiolle kato armsi. Mä en ihan muista, kun siitä on niin pitkä aika. Sen varmaan joku muu muistaa. Jommasta kummasta se on. Niin, en kyllä muista. Sosiaalitiloja nyt ainakin silloin rakenneltiin, mutta niin. Tulee kyllä hieno kahvihuonekin meille. Tapsa! Onko sulle ikinä soittanut myyjä, joka sanoo 17 sekunnin kohdalla, että mulla kestää asia vain puoli minuuttia? Sitten sen jälkeen löpöttää 2 minuuttia puhelimessa sinne välillä, se sanoo, että hän ei yritä myydä mitään. Se on varmaan iso nelivetotraktori jo. Kyllä. Sosiaalitilat ja sitten niiden jälkeen me tehtiin jotain kylppärihommia vähäsen ja... Kyllä. Siihen on sitten laitettu 32 mm vesijohtomuovi päälle. Tämä on taidetta! Joo. Aika hurjaa. Täällä on niinku tämmönen 28 mm kupari. Siihen tökkisty toi. Ja nyt on kaikki märkää tänne. Mulla oli 10-vuotis hääpäivä. Ja minä lupasin minun vaimolle ikimuistoisen hääpäivän, 10-vuotis hääpäivä. Ja minä takaan ja vannon ja alleviivan, että hän muistaa sen loppuelämän. Tiedätkö mihin vei hän? Liinapöydässä käytiin syömässä, oli kynttilät, pelit ja pensselit. Saunalamppu. Tänäkin päivänä kuulen vielä siitä. Eli muistaa. Huomenta. Huomenta, huomenta. Pitäis vähän kukkia. No, 100. 100. Perinteisin menetelmä. Tosiasia, fakta, aeromatiikki, Suomen talvi. Monihan sanoo että Mercedes-merkkissä autossa aeromatiikki ja nämä diipadavat, niin niissä on vikoja. Ei ole. Kaikkia muita autoja joutuu käydä sulattamassa talvella hallin sisällä. Puhaltimilla, lämmittimillä, kaikilla, etsimään kyytiä, menemään taksilla, polkupyörällä, lonkavolvolla, yms. Mutta me Mercedes-kuljettajat ei jouduta sitä tekemään, koska saksalainen insinööri on kehitellyt. Elikkä aeromatiikki, sen tehtävä on puhtaasti Suomen talvessa, niin putsata renkaille lähtiessä ajan X renkaalle tila. Eli silloinhan siinä ei ole vikaa. Siellä on nyt semmoset pienet anturit, jotka on tunnistanut se, että tällä puolella on niin paljon jää, että pakko puottaa tämä puoli alas. Mut jos mennään tälle puolelle, niin täällä se ei ole tippunut niin alas. Just niinku kaikki nuo Toyota-kuskit. Ne niinku sanoo, että sulla on perse alas. Ei ole. Se on automaattipuhdistus menossa. Poliisiautohan on helppo erottaa. Se on tiellä ainut puhas auto. Nyt olivat kutaleet jättäneet perseen paskaseksi ja laittavat se aivan ajanneet lumipenkkojen väliin. Siellä koittivat. Punainen piste paloi vaan eteen ja taaksepäin. Mä olinkin hereillä sinä aamuna. Siinä meni universumin kovin putkimies. Se hyvänä päivänä pystyy T-haarankin taivustamaan 12 mm pariputki. Se kerran keurata, miten kova putkimies hän on, ja onhan se ihan oikeestikin. Mutta et sinäkään T-haaraa vielä taivuttimella tehnyt.
Vähän aikaa tuli hiljainen. On opettelematta vielä. Niin. Saapu hiljaa. Ota piippaa patteritkin loppuun. Piippa. Piippaa. Ja joutuu niin paljon vastaamalutoimintoa käyttämään. Niin joutuu. Normaalisti kestää 2 viikkoa patterit. Meikäläisen kanssa on 1,5 vuorokautta ja... Tsydyym! Tsydyym! Tää on kuule semmonen homma, kun Rauli Paddington laulaa, niin se niinku vie mennessään. Niin vaan tämäkin homma valmistuu. Että tässä oli ennen seinä. Tässä oli ennen kylmiö, ovi-aukko oli sitä portaa, kun sitä hirmu ahtaasti. Kylmiömonttu täytettiin ja valettiin uusi lattia ja sitten tällekin vanhallekin puolelle jouduttiin valaamaan uusi lattia. Samalla tehtiin tuommoinen koroke sitten huivausrummulla ja pesukoneelle tohon noin ja asenneltiin tasot siihen ja taso. Sitten asiakas halusi vielä hyllyn tähän päin. Se joku osakekin oli siellä mun mielestä, jotain maalaushommia tehtiin. Ja... Niin olikin se firma oma osa. Niin, ja kyllä. sitten mehän tehtiin se paljuterassi. Niin tehtiin. Lähten käymään alhaalla. Mennäpä sen kameran kanssa tuohon. Tuon. Tuohon. Okei. Tästä tulee ihan selvästi joku demonstraatio. Vähän taaksepäin. Pikkusen taaksepäin. Joo, hyvä. Ota sekunti. Noniin. Tämähän tässä tapahtuu. Jaa, pitäisikö ruveta orientoitumaan? Mistä elokuvasta? Ei mitään hajua. Uunosta. Uunosta. Niin. Mä oon tosi vähän kattonut, tiedätkö, uunoja. Et sä oo kattonut Uunoja? No siis oon mä kattonut muutamia, nyt mutta... oot kattonut, äsken et ollut kattonut nyt. No siis todella vähän. Et kerennyt tuossa välissä katsomaan Uunoja. Todella vähän olen katsonut. Wake up, another dream about you where we're stuck. Your pretty face lingering in my mind. Can't take the smile off my face now. Sulla oli tämmönen kohtaaminen tässä. Mulla oli aamulla kohtaaminen. Mä olin puhelimessa samaan aikaan näillä. Sitten mitä haitiin kotapa. Puhelimessa olin näillä. Yksi pappa huutaa tuolla, toinen huutaa täällä. Minä olen päättänyt, minkälainen minusta tulee vanhana. Samanlainen. Pahempi. Musta tulee siis semmonen... Tuleeko susta niin veemäinen kuin olla ja voi? Kyllä. Musta tulee semmonen... Musta tulee semmonen hahmo. Hahmo, jonka kaikki muistaa. Pikkusen liian pien paita päällä. Alarekkari pikkusen loistaa tuossa ja sitten aina kun joku tekee jotain. Naa! Huutelet parvekkeelle. Naa! Meinasitko, että onnistut? Me tehtiin ennen kahvitauolla. Ei oo tästä näkynnallista mihinkään. Teistä vaan tuntus vähän ouvolle se, että miespuolinen tois mulle eläinaiheisen autokynttilä, että kyllä se aika eläin oli. Että... Tiesitkö? Oon mä kuullut tosta. Niin. No mietipäs kuule tuommoisessa tilanteessa, kun oot sitä laituria laittamassa. Se kun erehtyypi luulemaan sorsanpojaksi. Ja nyt en puhu jaloistani. Puhutko edelleen pussukoista? Kyllä. Tiedätkö sinä, kato semmonen
11,6 kiloinen haukion kala raapasee kerran kiinni, niin se on ihan oikeestikin, niin se huuto kuuluu toiselle rannalle asti. Kyllä minä lopetin niinku ihan. Ja arva kuka siinä aina menee. No sinä tietenkin. No minä. Kato, kun siinä alkaa sitten, että varpaat paleltuu, kun ne kastuu. Työntekijä. Sitten kun nenä alkaa vuotamaan, sitten sitä jäähän kotiin. Niin minä niin kuin sillä sairauslomaa uhalla, niin Kyllä. itteni sinne pistin. Sitten taas tehtiin kylppäri. Niin, kyllä. Pesuhuoneita on loppupelissä aika Niin, paljon. aika monta tehty. Kyllä. Tehtiinkö me toista terassia? Sinne kodalle tehtiin. Sitten tuo lanne. Niin, kyllä. Joo. Oliko mulla? Ihan helvetä. Niin, ei tämmösiä muista. Jaa, en saanut kiinni. Joo. Mä turvapalveluita ennen. Ois se toiminut, jos oltais kytketty. Ei keretty. Itse arvostan kyllä sitä verpaalta lahjakkuutta sillä kohdalla, kun jos sulla on soittanut se heppu, sillä on niinku pesäpallomailla se kodin turva-ase, niin sinä oot niinku kysynyt sillä pesäpallomailla, kun se tuli palata. Mutsi oli puhelinmyynnissä töissä ja se oli niinku, oliko se nyt joku tämmönen vähän niinku, ei se soittoihminen, vaan niinku hänen esihenkilönsä. Tai silloinhan se oli esimies, koska silloin ei ollut näitä oletettuja vielä. Niin mulle soitti sitten yksi bokserikauppias. Mä sitten hänelle sanoin, että kun mä en käytä boksereita. Niin sanoin, että niin, että sä käytät normaaleja alushousuja. On meillä niitäkin. Mä en käytä alushousuja ollenkaan, kun mä en käytä vaatteita ollenkaan. Että mä olen nudisti. Sitten samalla mä ajan, kun silloin ei ollut tämmösiä Britney Spears kuuluisia, mulla on puhelin tässä välissä ja ajan listoja ja Sirkki, että herra, kuuluuko se joku ääni, työkoneääni? Mä et, joo, tässä töissä on listuttamassa, niin se nainen kysyy, että oletko sinä siis alasti töissä? No, tästä kelataan elokuvaa eteenpäin ja mutsi tulee käymään ja siitä viikon päästä, ja minä en muista koko asiaa, että hän kuunteli aika erikoisen puhelun tuossa, jonka heidän yksi henkilö oli tehnyt ja asiakas, tämä soittohenkilö tehnyt, niin mä että mitäköhän asia koska boksereiden myynti. Niin pirulainen oli mutsilla ollut pokassa pitämistä, kun se oli tunnistanut minun äänen siitä, että se on hänen oma poikansa, kun se siellä jauhaa nudisti juttua. Se oli hyvä, että oletko siis sinä siis alasti töissä? Tiedätkö mitä meidän pitäisi tehdä? No? Mä pitäisi lähteä käymään Paltosen jokkisraalla. Sinne pitäisi käydä laittamassa mainoksia. Siellä on tulossa jokkiskisat taas. Ja isäntänä itse olen minä. Yksi vuosi tein sille, että mä otin tähän pukin. Tähän laitoin jaktelun, että kurottelin tonne noin ja sitten mun työntekijä kysyi, että eikö tonne voi vaan mennä tonne ylös ja sieltä
Niin. Torppasin ajatuksen. Sinne reunaan. Mä ajattelin, että sä vaikka tisket. Sattuu tuolla sinne. Ja se sattuu kivasti. Mulla on 5-8 synttärit. Ja se jokkisviikonloppu on aina tavallaan niin kuin viikon päästä siitä. Siellä on saatu tuo oikea etupyöräkin oikeeseen. Sitten joka syksy ne Inferno eli laiturit. Laiturit, kyllä. Niin sit oli vielä se, että raskas on painava kanta. Aika hyviä opetuksia on kyllä ollut. Se on yhtä järkytystä. Kyllä. Sitten nyttenkin tänäkin vuonna, kun nostettiin laiturit pois, oli hirmu paniikki. Niin todellisuus oli se, että olisi voinut vielä käydä nyttenkin vielä nostamassa. Niin. Kyllähän ne suli sitten kumminkin. Niin. Kaikki pois. Tiesitkö, että kylmä kahvi kaunistuu? Huomaatko ero? Mä en tiedä kuinka nopea se on tämä vaikutus. Ai jaa. Me jäätiin vähän tavoitteesta. Niin, me jäätiin. Sehän on niinku jatkohan riippuu tilasta. Kyllä. Puoleen vuoteen pitäisi saada 668 tilaajaa lisää. Kyllä. Muuten me pistetään Juhan kanssa pensselit santaan ja rukkarit naulaan. Kirjaimellisesti. Kyllä, juurikin näin. Ja nyt olisi hyvä aika ruveta vaikuttamaan, jos meinaa, että näitä meidän juttuja vielä haluaa seurata. Me. Jatkossakin. Siellä kumminkin mittareissa näkyy, että siellä on semmoista 2000 semmoista niinku öögaajaa. Niin, öögaajaa. Niin jos niitä sais vähän liikenteeseen. Puolet. Se kismittää aika paljonkin. Mutta me anottiin jatkoaikaa. Niin. Ensin katsotaan maaliskuun loppuun ja sitten katsotaan siitä jatkoa. Kyllä. Eikö me silleen sovittu? Kyllä. Joo, eiköhän me jatketa tekemistä. Tai sehän riippuu katsojista. Niin. Jos tuntuu sille, että ei enää napostele, niin sit ei tarvitse tehdä. Mut niin. Jos muutamaa napostele, niin kai se on sama tehdä sitten. Niin. Pitäisi varmaan katsojilta vähän tehdä sellaista kyselyä. Eihän ne tähänkään asti kukaan uskaltanut kommentoida. Niin, ei ole. Mutta jos nyt, joulun kunniaksi, mullakin on tonttulakki päässä ja kaikki. Kyllä. Hyvää joulun toivotuksia ja siis tulisi niin sekin lämmittäisiä. Ei kaikki ole mitään pottijuttuja. Niin, kyllä. Mitäs muuta? Raju vuosi taas. En ole kyllä näin kevyesti ottanut ikinä. Siinä oli nyt vähän kaksi semmoista niinku ääripäätä. Että... Niin, mutta se on henkisesti on raju. Niin, kyllä. Joudut luovuttaa niinku et tee niin paljon. Niin, ettei itse tavallaan. Kyllä.
joudut taistelemaan itseäsi vastaan siinä, että älä rupea tekemään, kun ei jaksa Niin, samalla tavalla. Kyllä. Josko ensi vuosi olisi, kun taas ollaan siellä. Saadaan käyrää vähän ylöspäin. Kyllä. Hyvin se meni tämänkin vuosi loppupelissä sitten. Niin. Kaikki pääsi ehjänä suurin piirtein lomalle. Yksi ajoin vaan sirkkelillä Salmeessa. Niin. Että aika hyvin on vuosi mennyt silleen, että Kyllä. yksi tapaturma. Hyvä suoritus. Kylppäreitäkin tehtiin tänä vuonna taas joku 30. Joo. Ihan ok määrä. No on se, jos 12 kuukaudelle laittaa 30 kylppäriä, niin onhan se ihan... Kyllä niitä joku 30 tulee, koska siellä on niitä linjakoppeja alkuvuodesta aika paljon. Niin. En muista montako siellä niitä oli. Kyllä. Parisenkymmentä ainakin oli linjakoppeja. Siitäpä se tulee sitten. Sitten kaikki muu piensälä siihen päälle vielä. Kyllä. Ollut pieniä tapetointihommia, pieniä maalaushommia, ollut omaa osaketta ja kaikkea muuta semmoista. Kyllä se voi vuosi täyttyä. Kyllä. Laitureitakin tehtiin pari kappaletta uusia taas. Et kyllä sitä on niinku puuhaa riittänyt. Kyllä. Toivon mukaan riittää ensikin vuonna. Nyt on kuitenkin myyntiä alkuvuodelle jonkun verran, mutta ei se vielä niinku ummessa ole. Niin, kyllä. Siinä mielessä elämän jännittäviä aikoja. Mutta luotto on kova kuitenkin, että aina löytyy jotain hommia sitten sinne. Kyllä. Mutta ennustaa ei pysty. Mutta toivoa sopii. Mutta toisaalta ei haittaa, ainakin tällä hetkellä semmoinen fiilis, että ei haittaa, vaikka tulisi parin viikon lomaakin. Niin. Ja sille me sovittiinkin, että jos tulee hiljasta, niin kaikki on pari viikkoa lomalla. Että ei tarvitse ketään lomauttaa. Sitten pidetään tasavertaisena kaikille. Kyllä. Se on hyvä systeemi. Ei tuu sitten. Toisilla hommat jatkuu koe ja toinen joutuu olemaan lomautettu, niin ei ole sekään reilua oikein. No ei. Tai ei tunnu ainakaan sille. Kyllä. Eikä siinä mitään muuta kuin... Onko se niinku hyvää joulua ja Onnellista uutta vuotta ja palataan ensi vuonna asialle. Pistäkää palautetta ja niitä hyvän joulun toivotuksia. Niin. Joo, sitä palautetta kyllä toivottaisiin silleen. Eihän tyylissä voi olla mitään. Ei tiedä. Niin, en tiedä. Lähinnä silleen, että haluaako ne, että olisi enemmän höpöttämistä vai... Höpöttämistä vai tekemistä vai Niin. yhtä aikaa? Vai yhtä aikaa. Niin. Varmaan se on ehkä semmonen, mistä voisi antaa palautetta. Jotain pientä palautetta. Kyllä. Ei hirmu kriittistä palautetta, ei jaksa sitä. Ei, meillä on niin positiivista. Niin. Näin jouluaikaan pitää alkaa aika aina positiivista. Pitää olla tosi positiivinen. Huvi. Minä kyllä jatkan unia. Noniin, jatka sinä omiin. Saat sinä mennä mihin haluat. Noniin. Heippa. Minä lähden kotiin tekemään lomitöitä. Heippa. Heippa.